Saatana rauha-aika. Perkele ryssien piika. Tappaa se toiseen kertaan. Se olisi hoidellut sinut seuraavaksi. Sillä on väkeä tulossa kaatamusta päin. Minä näen valot vaaran lailla. Mene rantaan ja sano miehelle, että äkki lähtee. Nyt! Sen tytön kellariin. Minä huolehdin siitä. Minä päästän sen ulos, helvetti! Mene rantaan! Жил-был царь. Который хотел построить новую столицу. Возучий спросил у него, из какого материала построить город. Царь сказал, вечный город должен быть из золота. Возучий ответил, что целый город из золота – это просто невозможно. Возучий сказал, самый лучший материал был бы – грязь. Царь удивился. Боже мой, что такое грязь? Жочи сказал, что грязь, след жизни, это печать, поставленную жизнь, из которой сформированы все наши дела. Из самого меньшего до самого безразличности. Царь удивился и сказал, что никогда раньше не слышал о таком уникальном и прекрасном материале. И царь
дал разрешение начать строительство по своем усмотрению. И зачем начал строительство? Как назывался город? А вы из какого города? Разбойники! Засада! Быстро! К оружию! А литовцев нет здесь, на севере. Это что-то много хуже. Дядька там. Эра, это вода, это айсис. Это уже началась тен герава расу спиртен. Oletko teidän talonpoikanne valmiit? Tilallinen Andre Suurin. Annatko sielu parkasi kautta? Annatko? Antavasi sielusi tämän rajapykin pantiksi, jotta Ruotsin ja Venäjän hallitsijat voivat sinun valasi luottaa. Lähdetään liikkeelle. Suuren suon laidassa on pakko topata kumminkin. Onko teidän kannallanne joku? Koti-ikävä. Eikö teillä? Nimetä sen mukaan. Minä lupasin tutkia sen tämän päivän satoa. Älä liikaa. Elijä Elsan Shimenskin kanssa. Se on vaarallisempi mies kuin miltä se päälle päin näyttää. Venäläistä teet. Maista. Mulle saattaisi olla virka tarjolla Tukholmassa. Oletko sä vihanen? Oletko sinä vihanen? Hommasin sut tänne mukaan. Turhaa. Jos sinä kaikesta huolimatta meinaat palata takas sinne Ruotsin mantereelle. Jos aikoo tavoitella maantieteen laitoksen professuuria, pitää olla lyödä jotain uutta pöytään. Valtio ainut kolkka, joka on kartoittamatta, on täällä juuri. Tämän matkan jälkeen minulla on esittää hänen majesteetilleen kartta. Kuvaa koko sen suuren valtakunnan, jonka Jumala on asettanut hänet hallitsemaan. Matka suuren suo poikki kestää arviolta 1,5 päivää. Ehkä 2, kun merkataan rajamaastoa. Никто не рисует такие красивых карт, как молодой спор. Капитан Муску sanoo, että ei ole edessään nähnyt niin kauniisti piirrettyjä karttoja kuin nuorempi herra Spore. Me tiedämme, ettei tällä suolla ole asutusta. Emmekö voisi kirjoittaa sopimukseen kohdan? Jos se raja kulkisi tästä suoraan suon poikki. Me sitten kiertäisimme suon. Kuninkaallisella komissiolla on selvät määräykset merkitä rajamaaston virstan välein, niin kuin ohissa mainitaan. Onko sillä tällä kohtaa mitään väliä? No jos baronilla on jo hirveä kiire takaisin tilukselle rappeutumaan, niin sovitaanko suon paska kuolovaksi kokonaan Ruotsille ja viedään raja yhdessä suon itäpuolta? Shimenskikin ymmärsi, että hänenkin vähän pakko sotkea hienoja saapikkaita. Se sopii meille. Jos kaatamaajat on perässä, ne lähtee kiertämään hevosten perässä suon ympäri, eikä lähde rämpiä siitä yli. Viette hevoset ja loput varusteet etukäteen päiväkivellä. Me tapaamme 2 päivän päästä viimeistään. Jaa.
En otta sinustakaan, oletko se sinä ylipäänsä? Minä tässä. Asuukohan se tyttö isänän kanssa kahdestaan tätä taloa? Mikäköhän emänen on viety? Mitäs hyllyllä on? Ei muista. Täällä ollaan innossa, kun on saatu pitäjä syynnettyä Ryseltä pois. Ei kärsitty sodan vaivoja turhaan. Niin. Santa ei itse muista. Mutta minäpä muistin juuri, mikä tellinki tää on. Uskonto on joka se oma asia. Mutta valtion etu ei ole. Mitäs muuta täällä on pantu illaksi piiloon kuin Nikonin kuvatuksia? Neljällä ei ole enää mitään. Erik, jos ei löydy mitään kummempaa. Minä tunnen näissä ryteikössä pesää pitävät puolikarjalaiset mulkut. Ja niitä täyden kiittämättömyyden.
pidä vedestä. Miekka on aina mukana, kun menette veden luo. Ei kai vedestä kukaan tykkää. Tehän olette veljenne kanssa syntyisin Suomesta. Oletteko te nähneet koskaan tällaista kukkaa? Saunakukka. Aivan tyypillinen. Jumalan selän takana. Onko sulla vatta sekasi? Minä meen. Ei odota! Kirjo! Скоро вечер. Onko tuo ihminen, mikä tuolla seisoo? Minä näen nää kauas. Mä näen sen isännän tytön. Luulen. Se seuraa meitä salaa. Ei se ole mahdollista. Mitä se tyttö sanoi, kun se pääsi ulos? Ei yhtikäs mitään. Unohda se. Turha sellaisia luopioita on sulla. Me olemme taivaltana täällä täydet 2 päivää. Olemmeko me eksyneet? Kompassi ei valehtele. Ehkä teikäläistenkin olisi pitänyt vain jaksaa sotia vähän pitempään. Jos ei vittu olla tyytyväisiä rajakulkuun. Maistris, pane! Meille olisi käynyt mainiosti. Samantien olisitte luottaneet koko Venäjän maan suosiolla Ruotsia hallittavaksi. Olisi teillekin saatu Jumalan palvelus, joka ei niin muistuta halpaa torikarnevaalia. Kapita Musko! Ai, sekö ymmärtää jotain? On sillä silmät ollut. Arpikudosta. Katsokaa se käpäliä. Miksi ihmeessä minkään sorttinen koira kynsisi itseltänsä silmät päästä? Kapteenia harmittaa. En koskaan päässyt todistamaan mieskuntansa vähäisyyttä sodassa. Pelko pois. Kyllä rauhankin aikana pääsee humostelemaan. Kun vain sopivaa seuraa löytyy. Saanen kuitenkin muistuttaa, että minun veljeni ei edusta sellaista. Jodor Musko, uspokuitis. Ratsumestari Spore,
Silmälasit saavat teidät näyttämään melkein sivistyneeltä ihmiseltä. Todellisuudessa te olette invaliidi, joka on elänyt aivan liian kauan. Te pelkäätte rauhan aikaa, koska sota vie loppuessaan teiltä oikeutuksen kaikkiin murhatöihin, mitkä teillä on tilillänne. Jatketaan joen uomaa itäänpäin. Tullaan päiväkivelle. Näin täältä pääsen kotiin. Mä panen ovet kultani kanssa säppiin, enkä avaa sitä viikkoa. Vaikka itse Jumala tulisi käymään kylässä. Sen tytön, se ei sinua lähde. Mitä se sanoi, kun sä pääsit se ulos? No, harvoja. Se ei ole sama tyttö. Mä oon mennyt sinne takaisin. Mä en koskaan päästänyt ulos koko likkaa. Meidän pitää kääntyä takaisin. Meidän pitää päästä se tyttö ulos. Ihan kohta perillä. Ryssät tuskin suostuu kääntymään kannoillaan. Kun päiväkivellä saadaan hevoset, mä käännyn takaisin. Ennen sitä virrettä. Ryhdistäydy. Thank you.
Silmälasit. Kukas täällä hoitaa asioita? Isä. Oppa hakemassa. Ajateltiinkin, että etelässä riehuu vielä sota. Sota on ollut pitkä. Se on loppu nyt. Kuulumme heidän, majesteettiensa, Venäjän keisarin ja Ruotsin kuninkaan rajakomissioon. Mikäs tämä paikan nimi on? Asiakirjoissa kummallakaan osapuolella ei ole merkintää kylästä, joka olisi suo pohjoislaidalla. Me emme ole pohjoislaidalla, vaan keskellä. Suon keskellä täsmälleen. Silmissä. Entä toi? Rajarulla. Siihen kerätään tieto rajapinnan kylistä ja niiden veronkannosta. Miksi? Että tiedetään, ollaanko ruotsalaisia vai venäläisiä. Onko maailma iso? Kyllä sitä riittää. Minä en ole koskaan ollut siellä. Täällä vain. Vaika perkele! Pestäväksi. Kuka käski pestä? Likaisia. Erik. Puhtaita talonpoikia. Voidaan täältä hankkia muona paluumatkaa varten. Minä en jätä pajaria kavereineen. Rajavedon kannalta tämä kylän perkele on ratkaisevassa asemassa. Tulee uusia sotia. Tämä likainen sota oli minun sotani. Kaikki sen eteen annetut uurit oli turhia, jos ryssälle ruvetaan luovuttaa alueita tämmöisellä kohtaa. Paskat rajan käynnissä, mistä uhrien lunastamisesta on kyse. Sä unohdit niistä läänityksistä, jotka meille luvattiin. Jemeski oli oikeassa. Mä jumalauta puoli soke. Aivan liian vanha harjoittaa tätä ainoata ammattia, jonka mä osaan. Mä haluun olla parempi isä pennuillemme kuin mitä meidän oli meille. Mä aion hankkia maata mun perheelle. Tää on mun viimeinen mahdollisuuteni. Mä oon jumalauta tehnyt pahempaakin, kun jättänyt jonkun pikkulika kellariin. Kaikki ei ole. Sä voit kääntyä takas saman tien. Allekirjoitatko sinä rajasopimuksen minun puolesta? Knut. Ensimmäinen asia, jonka sotilas oppii kuninkaan hommissa, on unohtaminen. Unohtaminen? Sinä tapoit sen tytön isän. Mä puolustin henkeäni ja sinun henkeäsi.
Näithän sinä sen kirveen. En nähnyt. Sä oot aina saanut hankkia rauhassa oppias. Kaukana tästä kaikesta. Samaan aikaan täällä nuoren herran kotimaassa aina tykkäämään sotaa joka ikinen aamu. Nyt kun sä olet täällä viimeinkin, kestä mun kanssa kunnialla tää loppuun saakka. Mä lupaan, että mä en anna sulle tapahtu mitään pahaa. Семенский приказал найти тебя. Сна кормили. Ку перот сис каннетту Кайаан? Ай, Саламис. Ei ole kukaan niiden perään koskaan mitään kysellyt. Täällä ollaan sentään kristittyjä. Tunnustaako kylämmekin lutterioppia vai kuuluuko Venäjän kirkkoon? Ei meillä ole pappia. Kun ei ole kirkkoakaan, niin ei ole sellaista pappia, joka sen asian olisi päättänyt. Kenelle sauna kuuluu? Kuka sen on rakentanut? Paskat saunasta. Ruotsiko vittu vai Venäjä? Ehkä käy nopeammin, jos herrat vaan päättää siitä asiasta. Käskitte kirjata ylös kylän talot ja väkimäärän. Siinä on lapset, naiset, vanhukset, kaikki. Hirveä määrä ihmisiä. Missäs kyllä muut lapset? Ei ole muuta kuin minä. Istu alas. Istu alas! Jos osaat kertoa meille, kuinka kauan teillä on kyllä ollut täällä ja mistä alun perin tänne on tultu. Tehdään susta rajakisälli meidän ryhmään. Tehdään nimityskirje. Viimeisen päälle virallinen. Minä en tiedä. Mutta jos herra lupaa ottaa minut teidän mukaan, kun te täältä lähdette. Totta helvetissä. Minä tiedän, missä on tuollaisia papereita. Tuollako? Kotios siitä, että paljastu. Venäjäksi. Olisi tärkeää tietää, mitä tähän on kirjoitettu. Tärkeintä on, että Semenski ei saa tietää, mitä löytyy. Käs hakee kylänvaniin.
löytänyt kylävanita. Kenelle Shoukkula nämä kamat kuuluu? En ole nähnyt ennen. Oletteko siellä? Päästäkää ulos, niin kerron. Tulee ilta. Jäät sinne yöksi roikkumaan, vanha mies. Me ei tehty niille mitään. Ryssän munkitko tämän koko kyläpahasen on rakentanut? Löydettiin nämä asumukset keskeltä suolta. Ei tavattu ketään asujista. Ei silloin eikä myöhemmin. Olivat tyhjät munkin kahut jäljellä. Niitä löytyy myttynä sieltä täältä. Jotkut arveli, että ne oli vaan hylännyt uskonsa. Toiset usko, että joku vei mukaansa. Kuka se on? Jonka väki luulee vieneen munkit? Sano mulle. Koskaan ei pääse tulos siltä. Szemenski. Kapteeni.
löytyy meidän mökistä. Onko siinä jotain? En tiedä. Venäjä. Ymmärrän. Minä kerron teille. Koska asiasta ei saada selvyyttä, olemme päättäneet, että raja kulkee kylän halki. Saunasta tehdään virallinen rajapyykki. Valtakuntien vaakunat kaivetaan siihen seinään. Tulkaa mukaan. Vain johtajat. Katsotaan. Vanhassa kylässä tuli jommankumman puolen sissit. Ryösti kaiken ja teki pahempaakin. Te löysitte sua sylistä sitten rauhan. Ei. Me löysimme jotain muuta. Sen päivän jälkeen, kun muutettiin tänne, ei yksikään meistä ole uskaltanut oikein kunnolla elää. Eikä kuolla. Meidän tyttö syntyi matkalla tänne. Se on viimeinen kylään syntynyt lapsi. En vieläkään oikein ymmärrä. Taikauskoa. Suomessa halutaan kylvettää syntyneet saunassa. Vainajat samalta. Siellä on tarkoitus päästä menneet pois. Ja entiset synnit. Raukkula kaivo kotona silmät päästänsä. Minkä takia? Kielensä oli jo ennen sitä pureskellut pieniksi palasiksi. Вот насчет Рогозина. Мертвым. Он пользовал свою кровь, как чернила. Мушку sanoi, että Рогозин on käyttänyt rannetta mustepullon. Mitä näissä lukee? Рогозин näyttää ajattelevan, että hänet on lukittu kellariin. On pienen lapsen. Kellarissa on ruokaa ja kenties juomaakin. Rogozin lipittelee oman vertansa, kun pelkää. Mitä hän pelkää?
kellarossa on joku toinen. Rogozin pelkää, ettei tämä vaan kääntäisi katsetta hänen puolensa. Se siitä. Tällä paikalla on ollut Venäjän kirkolle kuuluva erakkoluostari. Yllättävämpää on se, että sauna mahdollisesti on ollut täällä ennen sitäkin. Munkit löysivät sen keskeltä suota ja rakensivat sitten luostarin sen vierelle. Jokin sai heidät ajattelemaan, että saunassa oli mahdollista saada kaikki synnit anteeksi. Ilman anteeksi pyytöä. Ja ilman rukouksia. Eräs munkki kirjoittaa. Ehkä se ei ole sauna. Meistä se näyttää saunalta, koska emme käsitä, mikä se on. Miksi te pelkäätte sitä saunaa? No lasinpalat teidän nenällä. Mikä on niiden tarkoitus? Ne auttavat minua näkemään paremmin. Valo taittuu. Niin kuin vedessä. Niin veljeni kertoi. Pikkuveljeni. Hän on ollut suvun yksinäinen pilkahdusvalo. Aina. Teidän täytyy pitää hänestä huolta sitten. Pimeys ei nimittäin taitu. Se taivuttaa. Ja sukumme on pieni. Velissäni sillä olisi ollut päämies, joka olisi paremmin sopinut niihin töihin, jotka tässä maassa on tekemättä. Tai niin minä toivoin. Nyt pyydän pelkästään, että saisin hänet täysissä voimissa palautettua Ruotsin maalle. Osaisitteko te tälle tehdä jotain? Siellä ne haavat paranee, missä ne on tulleetkin. Карелии, так же, как и моя мама. Преграда для повышения. Маленькому Ивану было только 10 лет, когда он донес на собственную мать. Она стала первой ведьмой, которую заживо зажили на площади Выборг. Ивану дела государства были ближе всего к сердцу.
Erik Antipoikas Puure on tässä. Minä en tiedä, kuinka monta teitä on. Mä oon laskenut ihan joka ikisen. Vedetään syvyyteen. Mutta ei vielä. Jonkun jumalauta minäkin pystyn pelastamaan. Antaa tulla! Kaikki vaan! Kerralla!
toivon, että rajasopimus toimitetaan päiväkivelle sellaisenaan. Ilman, että pergamenttia raaputetaan tai mitään muutetaan. Ratso, Mr. Spore. Me olemme liikkeellä sellaisten voimien puolesta, jotka eivät itse hievahda paikaltansa minnekään. Ne ainoastaan antavat silloin tällöin verellä piirtää äärivivonsa uudelleen, kun ovat kyllästyneet vanhaan muotonsa. Sitten Rogozin raakan puolesta. Te puhutte Jumalasta ja itse... En. Minä puhun Ruotsista ja Venäjästä. Oikeudenmukaisinta kai olisi, että kumpikin sodan osapuoli joutuisi ottamaan tästä hirvittävästä suosta oman osuutensa. Mutta... Me satumme tietämään, että te olette pimittäneet meiltä tätä kyllä koskevaa asiakirjaa. Yksistään siitä syystä me olemme päättäneet kirjata rajasopimukseen, että tämä alue kuuluu kokonaisuudessaan teille. Minä uskon, että Venäjän valtakunta on paljon suurempi ilman tätä aluetta. Veljeni säilyttää sinettisormustaan matkatavaroissa. Tuo, mitä tarvii, ole miestä itseään tavoite. Швед скоро не придет. Уйдем без его. Здесь есть отрывок, который беспокоит меня. Отрывок, который я не перевел шведам. Рогозин пишет, что он сожалеет, что его не хватило смелости лишить нас всех жизни. Рогожин пишет, что завтра уже поздно. Завтра мы увидим то, чего сам Бог не желал бы увидеть. Завтра? Да. Он написал свое совещание вчера. Так что завтра уже сегодня. Я люблю его до сбора. Но тот,
enää sun veli. Se vie kaikki mukana. Saunaanko? Tilkitse ikkunat. Merkitse rajasopimuksen suon kokonaan kuuluvaksi Venäjälle. Niin kuin se Venäjän kappaleessa on merkitty Ruotsille. En halua, että kukaan enää koskaan tulee tänne. Vain sitä, mikä on tehty, voi kääntyä katsomaan kasvoista kasvoihin. Vain siinä voimme saada anteeksi. Ne on hyvät. Kerää kaikki ruoka, minkä löydät, ja laita ne tuohon reppuun. Täällä on ruokaa. Hyvä. Etsi itsellesi lämmintä päälle ja pakkaa mukaan. Mutta on herra tulossa myös. En minä ole herra. Suunnista koko ajan kohti pohjoista. Ennemmin tai myöhemmin sinun on pakko päästä pois suolta. Siellä suun pohjoispuolella on joki. Seuraat jokea itään, kunnes näet korkean harjun. Se näkyy kauas, sen nimi on Päiväkivi. Siellä on ihmisiä, jotka odottaa. Annat niille koko paskan. Ne vie sinut kaupus täältä. Minä tässä.
istu. Se jäi edes.